kello 12 ja 14.30. Varaukset info@sunburncatering.com. Starttiin aikaa 3 minuuttia, 3 minuuttia. Starttiin aikaa 2 minuuttia, 2 minuuttia. Viidennen lähdön toto 6-5 pelin toisen kohteen starttiin aikaa 1 minuuttia, 1 minuutti. Sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Viides lähtö on toinen toto 65 kohderyhmällä verisille 2100 metriä. Tamma lähtö, pois numero 4 Rosemary Jenkki ja 5 Ilves Laukko. Lopfem toto 65 spelets Andra Avdenin linjalla for one broadcast tuun 2100 metriä. Sitten runne numero 4 Rosemary Jenkki ja 5 Ilves Laukko. Lähtöauto liikkeellä starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 7 Life of Rose vauhdilla liikkeelle, sen rinnalle 8 Sahara Headlong ja tämä kaksi kulkoradalta vauhdikkaasti karteeseen. Ester von Bench numero 6 laukkasi pahoin lähtöön ja jää muista. 7 Life of Rose on puolustanut kärkipaikan, 8 Sahara Headlong tulee sen tuntumassa sitten vajat 20 rakoa, 3 is Special Enough, 12 Toto Grotto päässyt takarivista hyvin läpi, tulee neljäntenä, viidentenä 2 Kallela Flamenco, sen takana 1 Selene Luun, joka on lähdön pelisuosikki, sen ulkopuolella 11
poistaa Frost Flower, mutta yksi Selenlun pääsee nostamaan toiselle radalle. Avauspuolikas mennään 12,5. Räväkkä avaus viidenteen lähtöön, Tamma lähtöön toiseen Toto 65 kohteeseen ja 7 Life of Rose jatkaa kärkipaikalla. Kakkosuosikki 8 Sahara Headlong seuraa johtavaa, 3 Special Enough on 3. sisällä. 12 Toto Grotto 4. sisärataa pitkin ja sen rinnalla etenee lähdön pelisuosikki 1 Selenlun. Se vetää toisen radan letkaa. 11 Frost Flower on toisessa ulkona. 5 sisällä on 2 Kallela Flamenco, kaarrutaan etusuoralle. 9 Charlotte Russo 13 rataa pitkin ja etusuoraa tullaan. Kovan avauksen jälkeen vauhti on rauhoittunut. Ja 7 Life of Rose kellottaa 1000 metrin väliä ajaksi 16.019 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle 14 rataa pitkin 10 Wims Wild Rose. 12 Toto Grotto siis 4 sisällä, 5 sisällä 3 suosikki 2 Kallela Flamenco. Tallikarretta mennään ja kärjessä jatkaa 7 Life of Rose. 8 Sahara Headlong on johtavana takana, sen rinnalla puolestaan 1 Selenlun, joka vetää toista rataa. 11 Frost Flower toisessa ulkona, 3 Special Enough 3 sisällä, 4 sisällä 12 Toto Grotto, 9 Charlotte Russo 10 Wims Wild Rose seuraavana toista rataa ja Wims Wild Rose nyt kiriin kolmannelle. Kolmas puolikas 15.0 ja vauhti vain kiihtyy. 7 Life of Rose jatkaa kärkipaikalla, 1 Selenlun on edennyt puolittain sen rinnalla ja hyvässä kirissä on 10 Wims Wild Rose. Se on edennyt kärkikaksikon tuntumaan, pääsee pudottamaan hetkeksi toiseen pariin ulos. Johtavan takana vailla kiritilaa 8 Sahara Headlong, 3 sisällä 3 Special Enough. 2,5 metriä matkaa maaliin ja 7 Life of Rose on johtanut juoksun jokaista metriä. 1 Selenlun hiljalleen tullut sen rinnalle ja lähtee nyt tosissaan haastamaan, kun ollaan loppusuoralla. 1 Selenlun lyö kaasun pohjaa, mutta 7 Life of Rose vastaa näin yllätystä Toto 65 peliin luvassa. Ykköseksi 7 Life of Rose. Viidennessä lähdössä viimeiset 500 metriä 13.0, siis Vemun Ra Tretton 0. Ja nyt on kuudennen lähdön esittelyyn aikaa 10 minuuttia, 10 minuuttia till the clearing lop 6. Vahvistetaan viiden lähdön voittajaksi numero 7 Life of Rose, kilometriaika 15.0.